Semmonen sitten. Aha, joo. Vittu kertoo. Toi meni pelkkään siihen, että kävin. Pitää aina paussaa tää downloadi. New fat, new tactics, keep it fresh, yeah? Mitä tapahtui mun tyypille? Eikö se joku kohtauksia? Päältääks hitaasti? Joo, päältääks hitaasti tää roundi? Päältää vaan. Käy. Mitä näytätte? Näin on joku juttu meneillään. Niin joo. Tyttöjä juttuja. Vittu. Reino tulee takaa. Spike down mid. Last player standing. Mitä vittua he se ei riittää? Paljon sitä itse. Look your enemy in the eye. It helps with accuracy. Joo, mä olin tehnyt siihen vaan 50. I'm out of here. Jommasta kummasta. Musta tuntuu, että mä oon tässä varmaan aika nopeasti durmaa. Joo, mä oon kans vähän sama kutina mun hikisessä pyllyssäni. Viii. Let's go! No ei oo enää hikinen pylly. Mä kuulin se... kisossa pyllyssäni. No sitä se kyllä on edelleen. Se ei oo muuttunut miksikään tässä illan aikana. Vittu, mä olin sanonut, että vittu, että mä en saa tuota tapehtua, niin mä lopetan tän pelin. One enemy remaining. Mä oon hienosti kahti pipää. B on tyhjä, B on tyhjä, B on tyhjä. Joo. A. Lattää tänne. Vittu se. Mä laajan. That's it, break time! Mikä pysty sun oli? Phantom. Mullakin oli Phantom, mut mä halusin pitää hienomaan. Saikö se? Mun. Joo, sain. Hyvä työtä. En mene. Mikä näitä? Missä sä oot? Siinä. On toi Prime Bandana. Oi, toi on ihan hieno kyllä. Tosi hieno. Reloading. Tyylikäs. Reloading. Kumpa se champion vaan menisi taas myyntiin. Reloading. Sen mä voisin nopaa. Meinaatko? Joo, se on niin hieno. Se ei oo semmonen normaalski. Mä kaipaisin vähän hiiliä. Mä oiskohan tää hiilaa. Se ei mene. Pelaa ihan vitu huolesta. Mitä päästä? Ai tuo tyyppää. Burn bright phoenix. Burn bright phoenix. Okei, kukaan yltää korkeammalle? Mulla on korkea. Mun on korkea, what the heck? No on. Niillä nyt appirahaa. Aika paljon. Ah, make's over! Meni kattoo. Tapas se ne on. 134 reinaa, se tulee takaa. Taisi mennä sinne, jos sinne kartoitus ei mennäkään. Kill the queen.
Spike's down. Spike down, mid. Knife deploy. Throwing charge. Spike retrieved. No one knocks away. One enemy remaining. Three kills. Flash. 30 seconds left. Ho scritto le tue suore, ma che la terrestre. Se on tää, mistä sä käy? Yks on tää. Joo. Last player standing. Fine, I admit it. That was nice. Huka lapuka lapuka huka. Oho. Ja sitä voi leikellä niinku semmoset bons, eiku mikä se on. Semmoset kassi, mitä siellä muotoillaan. Kill all your opponents. Miksä mua puukutat saa? Hei, minne mä vaan menossa. You want to play? Let's play. There we go! Haluan leikki. Ai, perse. Killjoy on siellä. Mä tein siihen 72 down. Missä se on, se on tappu? Siellä. Joka tappu Toastinan. Aa. Aamus. Kuulu, mun mielestä toi tappo sen toi. Okay. Ei nää ruukaan. Mäkin ruumus. Se oli siellä vähän syvemmää. Vittuu! Paitsi et näköjään se juoksi jonnekin, koska se saa kemeni sinne, mistä se ampuu. Ja se on näköjään vielä. You should run! Tääkö menee kiinni? Edes katsota. Remember, stay out of the fire. Super high level tactic, remember that, yeah? Super high level. Oh, siinä 10 sekuntia. Keep that jungle contained. Ei näy kettää. Spike down, C. Your shooting is locked over. Jos chamber tulee sieltä, sillä on varmaan oppinut. Mä osin sieltä yksi, mä osin sieltä. One enemy remaining. Hyvä. Vittuun tästä tieltä. Hyvä kerttu. Your tactics failed. Se vaan se. On ja mä saan sen. Motor functions okay? I know humans get tired.
Okei, haluatko sä ottaa vaihtokaupan? Joo. Yeah. Tai kyllä sä voit sitäkin oppia käyttää, jos sä haluat. Haluatko sä meidän fansali? Ei, sitä opi, jos ei sitä testaa. Niin. Joku toista, joskus toista. Vaik niinku... I'll show them, Lintekka jo! Go, go, go! Aha. Enemy spotted, ei. Se vaan kävi päräyttää sut ja sit se katos kun tuhnu Saharaa. Jep, aika törkeet. Joku spreijää täällä. Tekee... spreimaali. Last player standing. Long. Oi vittu. Mä olin niin myöhäistä ja tämmöistä tiedosti. Ei kannata mennä se, niin loppi. You want me serious? You got it! Paitsi mullakin oppi. Mennään vaan. Mulla on raha oppi. Vai pitäisikö mua ostaa ruudun sulla? Ei tarvi. Toi on aika... Tää on aika surullinen näköinen loadout. No ei se mitään. Quick trigger! Mä fläsään nyt tää. Flashbang! Oho. Here. Mark deployed. Cutting suppressed. You're not suppressed. Ennäs nähdä. Aha. What? Reloading. Noi vittu en osu. Enemy spotted. Mä tulee. Toi taas näytti, et sä et osunut, mut sit se osu. Tai siis se näytti, et sä käy mitään aikaisin pois. Jotenkin viivään. Jep. Aika... If I power down, you start me. You leave me for scrap, I'll kill you. Mä oon vedänny jo puolet tosta yllystä. Se on vähän se, että klikkaa jonnekin ja sit voi heti ottaa puukon ja kääntyy jonnekin. Koska jos se osuu, niin se osuu. Jos se ei osu, niin se turhastuu ja enää kattelee. Mä en nähnyt niiden kuollon korahdukset. Mä heitä siis. Ai vittu. Et kuollu ihan turhaan. Mitä? Bye bye, reloading! Healing me. On aina hyvä, jos mut avengeataan. Oi jo hieno oho se, jos sä kuolet. Se on selvästi huonoa on. Reloading. Tee sit mä kaiken. Me, ai en saanut sen lataa. Se meni ylös. Aha, voi pitää. Miten tää fage kattoo? Puhe kikkeli. Taru. Sun olis pitänyt mennä, kun se Reina meni sinne. Time to stop back. Joo, mä menin silloin, kun se meni. Et sä mennyt, kun sai sen ihan sikat sen jälkeen. Sä et varmaan ees ehtinyt nähdä sitä chamberiin. Eihinpä. Mä en usko, mä olin sen 7-8. Osuiko se, teikö se damakee? En. Okei. Okay. Mut sä annoit sen yhden lataa ilmatteeks. Ja sä tappaleet kaikki. Päästä. You want to play? Let's play. Shutting them down.
down A. Onko se... Oh, joo. Se sitten näkyy ihan stun... Ei vaan. Läsäytyy. Take it out! Bad guy down! Last player standing. Mä saan tapettua ton, mä en saanut se toinen. Last round before the switch. Spend your cash. Don't look back. Tää on last round. On joku puksu. Eikä kellään ole mitään. Niillä on täydet rahat. Hymiä. Mä en tiedä silleen, että mä ostan toi visio, niin... Sitten mä vaan otan joku toisen. Here we go! Varmistan joku. Reloading. Careful now! Ai mitä vittu? Onko se vittu nopee mut? Spike down, mid. Ai vittu. Almost out. Who's next? Last player standing. Näin slidern saisit ehkä voinut vielä saada sen kiinni. Switching sides. Joo, se lähti ulttaa, mikä oli kans vähän... Mutta oli viimeinen. Mut toi saakelin... Niinku... Chamber ampui mut ihan vitu nopea, kun mä olin kesken ilmassa. Silleen, se näki mut oikeesti ehkä millisekunnin. No se ampui kyllä vitu nopea sillä joskus. Joo, mä ymmärrän, mitä se ehti ampui toastiin sen jälkeen. Jep, ihan vitu äkkiä. Mun on... Mika... Pika... ampuminen. Chamber's going down! Jätin, mikä vittu sana. Phoenixilla on hieno tommonen... ring. Spike down A. Tämmönen droppa spike. Se yksi ainutkin, minkä mä omistan. Get ready! I go fast! Se snake. Oh, mä oon väärää saitin. Vähän se ruusu, kun se rupes ampua sua, niin mä menin siihen. Ja silloin, kun se rupes ampua mua, niin sit sä olit vähän siin. Niin se häiritsee sitä ihan sikan. Niin me pääsää silleen tolleen tosi tehokkaasti. Tappaa ne. Me laatut mukaan treidaan. Tuota Viperi äsken. Joo. Jep. Ehkä sä vähän sen chillin. Target dead! Mitä siellä tapahtuu? Siellä kuulee ammutaan. Siellä on sellaset... tuhinat. Tussutteet meneillään. Flawless! Hei! Get it on camera! Ei hyi, se oli Bulldog. Mä katsoin, että se oli Spectre, kun siinä oli tämä pinkki skinni, mutta ei se ollut. Mä otan jotenkin 100 damageen Reinaan. Miten mä voin osua 100 damageen? Mä en ymmärrä, miten toi toimii. Jos on 101 damageen, jos mä ammun sen seinän läpi, niin eikö se ole silloin puolet? Mä en tiedä, miten se seinän läpi oikein toimii. Se on network problem, vaikka... Joo, mullakin. Ja sit välissään sanoo yhtäkkiä vaan randomisti. High average ping. Vaikka se olis koko ajan vittu joku 20 tai 40. Mun tulee väliin tässä kohtaa ja network, mutta sit kun tää niinku matse alkaa... Joo, niin sit kaikki on ihan hyviä. Sit kaikki... Joo. Joo. No, täällä. Joo. Spike down, B. Spike planted. Enemy bot A.
Viper on last player standing. Tai siellä karakessa. Mikä se nyt onkaan? Vittu! Mä tiesin, että sieltä tulee joku. Mä osuin Reinaksi. Let's make a plan, then execute. Tarvitsi kuten taseen. Austin, jos tarvitsi taseen. Need a drop. Thank you. Kiitos. Jee, musiikkiase. You want to play? Let's play. Vittu se osu muun, mä asuin siihen kerran. Onks vielä uutta? Vittu. Se tulee vähän kaikkialta. Joo, yks tulee tosiaan sieltä vasemmalta. Just, se meni ohi. Tulee nyt sieltä oikealle. Last player standing. Siit, nyt oikealle. Siit oikealle. Se meni ohi. Joo, se meni ohi. Spike planted. Hienosti. Hyvin joo. I want their life, not yours. Nyt ei oo enää varausta. Selkeästi me ostetaan. Ai ai ai. We go! We go! Vaan tämmönen sniper battle. Jep. Meillä on kaks. Last player standing. Se on aika hyvin toi. Keskini toi. Cambo. Nep. Hei mambo, italiano. Hei mambo. Spike planted. Näytti, et se osuu päähän, mut ei osu. Match point. The enemy only looks composed. His heart is still a different story. I attack at the bird. Minä ostan opiin. Osta. Minä olen kylpiä. Pudotti Spikein tänne on. The hunt begins! Return to dust. Jaha. Sillä olikin Ober. Spike planted. Try to hack him. Flash. Attackers win. No voihan on pyllykorva. Jos kello on. Okei, kello on